Aivan. Ja nyt on helmikuun 5. päivä 2016. Mä kuvailen itteni tarkoitukset tämmöisissä angstisissa olosuhteissa ja tää tuttu karvalakki päässäkin vielä, että tulee vähän matskua otetta. Eli nyt on päivän teemalla tää juttu, että videomaailmassa rupesi jälleen kerran esiintymä Arto Lauri nimi ja siinä oli, sitä käyttivä kiistakapulana muun muassa Suomessa, niin nämä kaksi ehkä voi sanoa legendaarisimpaa nettimaailman gurua. Ne kaveri, mikä oikeastaan keksi YouTubeen niin kuin tämä sosiaalisen median käytö, eli Pasi Vihero ja hänen tekninen neuvonantansa Marko Vanhanen. Ja siinä oli sitten näitä Arto Laurin nimiä vilahteli niin kuin enemmänkin siinä ja mä tein sitä pienen pätkän ja huomasin, että aihe kiinnostaa ihmisiä kovasti. Minun se ei nyt välttämättä niin kauheasti sytytä, mutta ei se mitään. Kyllä mä ilman muuta, jos ihmiset kerran tämän tästä asiasta kiinnostun, niin teen tästä materiaalia. Ja mä en ensimmäisen kertaan tehnyt englanninkielistä versiota, mutta mä teen nyt tähän kakkososa vielä, missä on kunnollinen kielikäännös mukana. No, siinä on ne kumminkin. Mä näytän ensin teidän pätkiä. Kattokaa ne. Ensin oli tää viheraho-juttu. Mut joo, ehkä mun kanavalla ei kannata koko ajan julistaa jotain agendaa. Tai varsinkaan tätä Raamatun lauseita ihan joo. Kyllä siellä yksi tai kaksi saattaa mennä, mutta sitten jos on joka viestiin sitten jotain, missä autoillaan, niin hiilidioksidin päästä hommeleita, niin ei oikein ole asia mukaista. Julistakoon siellä omalla kanavalla sitä asiaa. Tää on vähän Arto Lauri piirteitä, että puputetaan vaan sitä omaa juttua koko ajan. Muuten Arto Laurikin on pannissa, että tälleen sivu mennä. Mut se ei ole vielä tehty. Lauantajaamu. Aivan uskomattoman punaista. Katsotaan, saanko mä näitä kiinni. Nyt on tammikuun ihan lopuilla. Onko se joku 29. päivä? Katsotaan näitä värejä. Ne on niinku Onkiluoron suuntaan. Kaikki ihan punaista. Tää on eteläsuunta. Kaikki ihan punaista. Tää on itäsuuntaan. Kaikki ihan punaista. Ja pohjoisessa tuolla on noita ionivanoja. Ja tuuli tulee suoraan etelästä. Aivan käsittämätön väri. Joka suunnassa on punaista. Voi jaa. On tää uskomatta. Idässä on aivan hirveän paljon. Ja sit läntiinpäin tuon Olkaton päin. Siellä vasta onkin. Aivan uskomattomia väri. Ei niinku missään suunnassa muut kuin punaista. Meri on tommonen. Täysin ruskeen kanssa. Mä jotain joskus silloin täällä tautteihin näitä juttuja, kun tulee aivan käsittämättömiä sääolosuhteita. Sitten tuli tää Marko Prepari juttu. Tää on kanssa aika kattomisen arvoinen. Koira haukkuu jos se. En tiedä missä on menossa. Metsästä ei ehkä. No. Tuli taas kommentoitavaa täällä Pasi Viherrahon kanavalla. Nythän se sitten selvisi tämä, että
hän on itse antanut nämä bannit, kun hän ei siedä tietyn tyyppistä kommentointia, mutta mikä se estää internetissä, että kun täällä nämä videot on vapaasti kaikkien katseltavissa ja kommentoitavissa, niin tehdään näitä tämmöisiä päälle liimausvideoita sitten ja kommentoidaan näissä, mikä sen estää. Eli tässähän on tämä Pasin matka tuonne ulkomaille ja Yle Kirppis ja Lumisade-video. Tässähän hän just toteaa sen, että hän on itse antanut ne bannit. Katsotaanpas tästä kohdasta 3.29 eteenpäin. Joo, ei kannata. En koko ajan julistaa jotain agendaa. Tai varsinkaan mitä Raamatun lauseita ihan. Kyllä siellä yksi tai kaksi saattaa mennä, mutta sitten jos se on joka viestiin sitten jotain, missä autoillaan, niin hiilidioksidin päästä hommeleita, niin ei oikein ole asianmukaista. Julistakoon siellä omalla kanavalla sitä asiaa. Tää on vähän Arto Lauri-piirteitä, uputetaan vaan sitä omaa juttua koko ajan. Muuten Arto Laurikin on pannissa, että tälleen sivu meni. Mutta se ei ole vielä tehnyt videota siitä aiheesta, että muuta kuin että jossain foorumilla se kirjoitti, että Supo sensuroi. Nyt me lähdetään Helsinkiin. Tää on meidän toinen ulkomaanmatka. Me lähdetään nyt ulkomaille, me lähdetään Helsinkiin tästä, kuulkaas, ajelemaan kovaa kyytiä. Tämä hiilidioksidiasia, semmoinen asia, että ilmastonmuutos, että se tulee ihan yllättäen tuolta, ja kun se ihmisiä ahdistaa, niin miettikääpäs vähän, kuinka se sitten ahdistaa tulevaisuudessa, ja tästä on Raamatussakin sanottu, että tulee suuri ahdistus, ja minä ymmärrän sen niin, että se koskee justiin tätä, että hiilidioksidi ja ilmanmuutos hyökkää, ja me ollaan aika voimattomia sitten siinä kohtaa, kun täällä oikeasti asiat siinä mallissa, että on vaikea enää niihin puuttua, niin parempi tulla se ahdistus nyt jo vähän ennen. Tämä on oikeasti ensimmäinen sukupolvi, joka tietää ja tunnistaa asian, ja voi olla ehkä ihan oikeasti viimeinen sukupolvi, joka voi sille vielä tehdä jotain. Mä en oikeastaan niin kuin tosiaan koin paljon on näitä ottanut selvä, että mikä se on. Heillä on henkilökohtaista skismaa ja he käyttävät sitten Arto Lauri siinä niin kuin välikapulana. Eli viherauhan tässä on niin kuin se paha poika, mikä sai. Hän teki, otti minun yhteyttä, kuvasi musta useita videoita. Muun muassa meidän vesivoimalaitoksista. Mä tapasinkin hänen muutaman kerran. Sitten hän oli oliko se 3 kertaa Viherahon omassa radiohaastattelussa. Hän on esiintynyt aika paljon Yleisradiossa ja MTV:ssä, siis muutamia kertoja. Eli mäkin olen jo esiintynyt 3 kertaa ja nyt menen 4. kerran, kohta saa taas alkaa. Eli mäkin olen aika julkis niin näissäkin sektoreissa, mutta meillä on keskeinen asetelma jakamassa näitä, sanotaan, moraalia. Ydinvoimajuttu tämmöt. Viheraho pitää omaa radiota ja sanoi, että hän esittää minun juttuja vapaasti. Että kiva kuulla tämmöinen kaveri, millä on vahvat mielipiteet. Hänen kanavillansa aina tila. No mä esiinnyinkin vähän aikaisia, mutta sitten siinä kävi sillä, että Supo pidätti hänet 2-3 kertaa ja sitten hänelle tuli kutsu TVOlle. TVO annoi Viheraholle kuulema, siis Viheraho on omien sanojen mukaan 20 000 rahaa ja sanoi, että heittäkää se Arto Lauri sieltä kanavasta pois, niin saat tämän rahaa. Sen jälkeen Viheraho teki sitten muutamia kehuvia artikkeleja tästä Posivan luolastosta ja TV:n toiminnasta muutenkin. Sitten heille rupesi tulemaan pännää tämän Markon kanssa. Marko on, hän käyttää titteliä pastori, en tiedä sen tarkemmin. Ja hänellä on tämmöinen moraalinen käsitys näistä asioista. Viheraho sanoi, että kaikki on myynnissä. Marko on taas niin kuin tämmöinen, että täytyy olla moraali, täytyy olla vastuu tulevista. Hän on erityisen huolissaan esimerkiksi näistä kasvihuonepäästöjutusta, tämmöttistäkin asioista. Mutta taas kiinnostaa nimenomaan tämä ydinvoimajuttu. Minä kirjoitin vastaukseen ja nyt
Hän on kostanut minulle, kun minä olen pannannut hänet sinun kanavaltasi nyt. Niin sinä olet, minä pannasin ja sinä, se syyttää sua. Joo. Eli Markolle aista sinäkin vittu, enää emme näe ikinä. Runkkaile siellä Suolahdessa ihan rauhassa ja ei vittu oikeesti. Mene ittees ja vittu vedä naru kaulaa. Kyllä, no niin, nythän se tulikin sitten selväksi. Elikkä tässä on tapahtunut tämmöistä pannailua. Mun kanavalle kyllä Viherraho omalla nimellään, niin kuin kaikki muutkin kuin omalla nimellään siellä esittyy, niin voivat ihan vapaasti tulla, mutta tulevaisuus sen sitten näyttää. Ja ei edelleenkään suosteta keskustelemaan siitä, että jos tehtäisiin pieniä myönnytyksiä, eli siellä mutta jokuhan tässä nyt täytyy olla syynä, että aika niin kuin sillain niin kuin lapsellistahan tämä keskustelu tässä kohtaa on. Tulee mieleen joku lastentarhakeskustelu tässä kohtaa niin kuin mieleen, että alkoholistathan se tietää justiin, kuinka se omassa kropassa tuntuu, kun joku heille sitten sanoo siitä alkoholin käytöstä, että kun kaikkihan me tiedetään, että se ei ole kovinkaan terveellistä, niin he kyllä tietävät sitten, että kuvittelevat jotenkin, että ihan niin kuin henkilö, oman ruumiin toiminnot olisi niin kuin jotenkin hävettäviä asioita. Ei tässä kyllä ole päätä eikä häntää, mutta toivottavasti saadaan näistä ilmastonmuutoskeskusteluista lisää aikaa. Ja Viherraholle sinne vaan terveisiä, että mä sulle lähettelen sen, kun syksy saapuu Helsinkiin sisältävän CD-levy, niin voidaan sitä sitten soitella, kun se on hyvä ennusmerkki siitä, että kun jossain parisen vuoden kuluttua toi Suomenlahdessakin ja Itämeressä toi vesi nousee, niin siellä alkaa aallot lyömään kaupunkien kivijalkoihin. Jos ei tässä niin kuin yhteisymmärrykseen ihmiskunta pääse näistä ilmastonmuutosasioista. Mutta toivottavasti ne nyt vastaa jotain ilmastonmuutosjutuista tässä. Näiden jututten takia mä ajattelin, että kyllä mun täytyy tehdä tästä materiaalit, ihmisen näkemistä se on kyse. Historiasta täytyy sanoa, että tämä ei ole mitenkään poikkeuksellista, että mun nimeä käytetään mustamaalaamiseen niin viranomaisten taholta niin rankemminkin. Yksi isompia juttuja oli se, kun mä tein tämä Ateurimi Fukushima. Siinä oli valtava kattojamäärä. Viimeisin tieto, mitä mä sain, niin niitä oli katsomassa. Oliko se 6 miljoonaa? Ensin siinä oli 60 000. Seija teki jonkunmoisen aseellisen iskun sinne porukoisiin Rutsin sen kuvioihin. Ja hän joutui niin kuin luopumaan tästä mun materiaalijulkaisusta. En tiedä tarkemmin, mutta sen tiedä, että ammuttiin. Ja hänen hyvä ystävänsä joutui mahdollisesti perät ihan kuolla siihen. Ainakin sairastui erittäin vakavasti. Konepistooli homma ihan suora. Sitten tämä meni niin pitkälle, että nyt on tämä, kun se oli liian suosittu se Ateurimi Fukushima. Se on vissiin tälläkin hetkellä. Se oli niin kuin viimeinen niitti, kun se oli tämä Australiasta mulle tuli ilmoitus, että se oli Twitter-listan, oliko se nyt sitten jo maailmanlistan kolmas suosituin pätkä se mun juttu. Ja sitten ne tekivät näitä iskuja, sinne tuli Seija ja ydinturvaosasto, että nyt Tarto Lauri on päässyt liian paljon tuonut näkyviin ja julkisuutta, että siihen on puututtava. Tässä yksi yksityiskohta sanoa. Mä olen kirjoittanut tästä näin Jari Aarnio-jutusta jonkin verran materiaalia. Ja nyt mä kuulin semmoinen jutu, että Supossa ryhmä seuraa koko aika aktiivisesti, mihin mä kirjoitan niistä. Ja aina sensuroi ne mun jutut pois. Sanotaan, että niitä tähän löytyy lainkaan niitä Jari Aarnio-juttuja. Tämä on kovin outo asia. Jari Aarnio on poliisipäällikkö, mikä on viiden poliisiryhmässä terrorisoinut Suomea jo vuosikausi. Ja se on ollut vankilassa, vankittunakin useita vuosia. Löytynyt valtavia rahasummia ja kaikennäköisiä tämmöisiä. Mä jo Vesan videossakin puhelinista ja tämmöisessä. No, siinä on semmoinen juttu, että minkä takia näitä sensuroidaan, niin tämä on mun mielestä niin kuin huippu. Sanottiin, että Arto Laurin juttu ja Jari Aarniosta täytyy sensuroida NSA:n käskystä. Kyse on kuulemma
Euroopan turvallisuudesta. Siis ajatelkaa, mun tekstit on Euroopan turvallisuutta. No, se tarkoittaa sitä, että Jari Aarnio on mustasti mukana näissä ydinvoimabisneksissä ja mun kirjoitukset paljastaa näitä salaisuuksia. Ja Jari Aarnio on tehnyt vielä semmoinen jutu, että tuo noin, niin hän kiristää muita poliisia, että jos hän ei käräytetä, niin hän vie muut poliisin mukanansa. Aika ovella veto. Ja nyt se kaveri on ympärillä mukaan tämä ydinvoimateollisuudenkin, eli kaikki kriittinen kirjoittelu Jari Aarniosta on kuulemma nyt kielletty sen takia, että poliisipäälliköt pelkää, että paljastuu nämä likaiset yksityiskohdat, mitä Jari Aarnio tietää. No, se tietää just näistä julkisuudesta puhuta huumeista, tyttökaupoista ja varastetulta varavälityksestä, tämmöisistä jutuista, mutta se juttu, millä se tekee rahaa, niin se on tämä ydinvoimabisnes, eli laittoma uraanimyynti Suomen valtion hallinnon armeijan kautta. Hurjaksi menee. Ja eteenpäin. Sitten tekivät Project Apollon Orioniin. Mä en ihan tarkkaan tiedä, millainen systeemi se on. Mutta itsekin olen niitä pätkiä kuullut. Se on tämmöinen tunnin mittainen projekti, missä puhut aiheena oli Theorem of Fukushima Arto Laurin projekti. Ja sitten siinä oli palkattu maailman parhaimpia tämmöisiä ydinfyysikoita haukkumaan mun lyttyy. Ja siinä oli niitä fyysikoita muistaakseni useitakin, oliko se, sitten on useita toimittajia. Jim Walsh, se meni ihan semmoiseksi. Pelkäksi solvaamiseksi. Ja kuvaava oli se, että minulta ei kysytty mitään koko ohjelman aikana. Mä lähetinkin he kysely, että miksei Arto Lauri voi myöskin omia kommentteja pistää. Mitään vastausta siihen ei koskaan tullut. Tämä oli niin kuin se lähtökohta tässä asiassa. Ja tuo noin, no se loppui sitten tämä Dutsin se vaikeni homman yhteydessä. Mä en tiedä sen tarkemmin, mitä se kaikki tapahtui. Nyt, kun mä sain käyntiin tämä Atomin paluu-filmin tässä 2015 lopulla, niin nyt tämä alkoi taas tämä sama juttu. Seija ja Supo NSA iskivät oikein kunnolla. Siellä estettiin meidän filmin näyttämiset. Me ollaan saatu 4 pääpalkintoa, muun muassa 80 000 esiintyjä edessä. Kööpenhaminassa saatiin pääpalkinto tästä Pohjoismaiden parhaimmasta videosta. Ars Fennikalla se alkoi ne voittoputket. Sitten siellä oli, se valittiin, oliko se Keski-Suomessa, niin valittiin kuukauden video, filmiksi. Ja sitten vielä vuodenvaihteessa niin tämä Kriitikoliitto valittiin tämä Atomin paluu vuoden elokuvaksi. Se kaikki tiedot sensuroitti. Mulhu ei saanut ottaa yksikään toimittaja yhteyttä koko aikana, vaikka mä olin, voi sanoa, niin kuin Suomen merkittävimmän filmin päänäyttelijä, ehdoton päänäyttelijä siinä. Yhtään soittoa. Niitä käännytettiin, niitä ruotsalaisia ryhmiä, japanilaisia ryhmiä, niitä käännytettiin Suomen rajalta, kun ne lupasivat tulla Arto Lauri ottamaan yhteyttä. Ei saa, estettiin. Se meni ihan tähän malliin. Nyt se sitten meni siihen, että me yritettiin saada tätä filmiä Amerikkaan festivaale, niin siinä tunki tilalle, joo, ei saa pistää Atomin paluuta, siinä hommattiin hätä tekastui ja muita suomalaisia filmiä, että se kiintiö hävisi. Ja sitten oli Göteborgissa, tässä oli myöskin isot jättimäiset filmifestivaalit, ja sinne oli saatu jo lupa, että Atomin paluu menee sinne, mutta ei. Taas tuli Supo Säpö nää väliin ja sanoi, että ei missään tapauksessa. Ja myöskin se evättiin. Eli siellä on hirveän kauhean mustamaalaus ja panikki. Ja syy on koko ajan se, että Arto Lauri, mikä esiintyy Atomin paluun päätähtenä, niin sitä ei saa näkyä missään. Mä en ole saanut koko siihen filmiprojektiin vetäjiin 1,5 kuukautta mitään yhteyttä. Ja sanoin vaan, että he on joutuvan menemään maanpakkoon, että paineet poliisiviranomaan sitten taholtaan niin hirveet, kun Arto Lauri on mustassa listassa koko ajan.
Tämä on nyt sitten tämä tilanne. Mä yritin tehdä tästä. Eli tässä on nyt kaksi jaksoa. Tämä suomalainen parjauskampanja, amerikkalainen parjauskampanja. Ja nyt tulee taas sitten tämä atominpaluyhteydessä. Se pitäisi näkymään 10 miljoonalla katsojalla myöskin esimerkiksi Saksan pää-TV:ssä ja tämmöistä. Näistäkään mulle ei kerrota mitään. Tämä on uskomaton tilanne. Mä halusin nyt teille pistää jonkunmoisen kartoituksen tähän, että missä mennään. Ja toivottavasti tästä vielä materiaalia löytyy lisääkin ja saadaan tämä atominpalukin läpi. Nyt oli kunnan virastossa, muuten kunnan talolla, niin oli myöskin tämä atominpalu, vaikka se on sensuroitu monessa paikkaa, niin se on näkynyt esimerkiksi Porissa, Helsingissä täysille katsomoille ei jouduta myymään jo niin paljon kysyntä siihen. Ja ne on ihan paniikissa siellä. Ja tämä kunnan virastollekin on kuulemma tullut niin paljon maakunnissa soittaa, että ihan pakko näyttää se atominpaluu. Ne ei halunnut oikein sitä näyttää, mutta niin sitten ne loppujen lopuksi näyttivät. Ja sitten se ympätti sillä ovelasti sillä yön myöhään, että siellä olisi mahdollisimman vähän kattoja. Mäkin kävin katsomassa siellä ja eli se kyllä todella näytettiin, mutta se on äärimmäisen sensuroittuna koko ajan. Yksikään toimittaja ei tänäkään päivänä ottaa minun yhteyttä. No nyt on viimeisin juttu, mikä sitten niin kuin räväytti poti ihan lopullisesti, oli tämä, että nyt me päästiin jo tähän Suomen yhteen tunnetuimpahan myöskin tähän Jussi Kaalahan, niin me saatiin niin kuin moninkertainen kiinnitys tähän Jussi Kaalaan pystiin kanssa. No se jää nyt sitten arvotuksessa, että yrittää kuippali supo siihen puuttuisi ja se kuippali neestä, päästäänkö sitä läpi. Atominpaluu filmina, aivan loistava. Se on niin paljon voittanut palkintoja, että se on, voi sanoa, jo nyt ennen Jussi-ratkaisuakin, niin se on jo Suomen palkituin filmi kautta aikain. Että tämä on kova juttu, ja nyt ne tekee kaikkensa estäkseen se, että sitä ei päästetä niin kuin julkisuutta. Tämmösi. Moi!